Hei, pähkinänkuoressa täällä. Tänään aion selittää japanilaisen psykologia lyhyt thrillerin nimeltä Shakki. Spoilereita edessä. Avauskohtauksessa shakin maailmanmestari Akira Kato pelaa shakkia vastaan tietokone nimeltä Super Blue Special Chess-näyttelyssä. Vaikka Akiran aivot voivat vain laskea 3 liikettä sekunnissa, Super Blue voi laskea jopa 200 miljoonaa liikettä sekunnissa. Akiran voittomahdollisuudet näyttävät pieniltä, mutta jos hän häviää, hän on ensimmäinen pelaaja historiassa hävitä tietokoneelle. Kiihkeän pelin jatkuessa hän kamppailee selvästi. Viimeinkin hän pudottaa kuninkaansa hyväksyen hänen tappionsa. Huone on hiljaa. Eikä kukaan voi uskoa, että maailman lahjakkain shakin pelaaja, joka ei ole koskaan hävinnyt yhtään ottelua, vain hävisi tietokoneelle. Akira istuu pää alaspäin, eikä pysty käsittelemään sitä, mitä juuri tapahtui. Isäntä pilkkaa häntä, kun yleisö nauraa ja toimittajat napsauttavat kuvia nöyryytetystä entinen suuri maailmanmestari. Akira iskee shakkilautaa vihaisena ja rikkoo sen kahtia. Tapauksesta on kulunut 3 vuotta. Viimeisen ottelun jälkeen Akira on lopettanut shakin pelaamisen, eikä kukaan ole nähnyt häntä sen jälkeen. Seuraava kohtaus näyttää meille monia kodittomia ihmisiä istumassa tien reunassa kylmänä aamuna. Yksi heistä on Akira, joka on käyttänyt kaikki rahansa alkoholiin ja uhkapelaaminen ja asuu nyt kaduilla. Heidän viereensä pysähtyy hieno auto ja 2 mustapukuista miestä astu pois siitä. He poimivat Akiran väkisin ja ajavat hänet pois. Hänet viedään kartanoon, jossa hän varakas vanha mies toivottaa tervetulleeksi. Mies paljastaa tietävänsä, kuka Akira on, mikä on yllättävää, koska hän on vaihtanut nimensä ja henkilöllisyytensä kokonaan. Kun Akira tiedustelee, kuka hän on, mies sanoo, ettei se ole tärkeää. Hän haluaa vain pelata shakkia Akiran kanssa. Hän paljastaa shakkilauta pöydällä, mikä saa Akiran melkein oksentamaan. Hän tyytyy ja keksii tekosyyn, mutta totuus on, että ajatus shakista saa hänet sairaaksi tässä elämänvaiheessa. Hän kääntyy pois shakkilaudalla, enkä pysty katsomaan sitä. Vanha mies sanoo menettäneensä paljon rahaa vetoa Akiran viimeisestä ottelusta. Koska Akiralla ei ole edes penniäkään, mies haluaa hänen olevan pelata peliä korvataksesi tapion. Akira on epävarma miehen todellisesta aikomuksesta, mutta hän tietää, ettei halua tehdä mitään bisnestä hänen kanssaan. Päästäkseen pois tilanteesta, hän kertoo suoraan mies, että hän ei pelaa enää shakkia, eikä hän myöskään halua olla miljonäärin leikkikalu. Mies nostaa kuninkaan Akiran puolelta ja sanoo hävinneensä edes pelaamatta. Tämä muistuttaa Akiraa hänen viimeisestä tappiostaan, mikä saa hänet raivoon. Hän pysäyttää miehen ja pyytää häntä liikkumaan hänen sotilansa sijaan. Tyytyväinen, että hän on vihdoin suostutellut Akiran, vanha mies pelaa hänen liikeensä. Akira kuitenkin kieltäytyy kääntymästä shakkilautaa kohti tai koskettamasta nappuloita. Ilman edes katsoessaan hän käskee miestä siirtämään kaikki nappulansa luottavaisena, että hän voittaa pelin joka tapauksessa. Huomaamme, että vanhalla miehellä on kuuloke päässä ja hän puhuu jonkun kanssa leikkiessään. Akira kävelee ikkunalle, jossa hän näkee alakerrassa ryhmän miehiä yllään valkoisia ja mustia vaatteita ja vastakkain. Kuvio, jossa ne seisovat, on täsmälleen sama kuin kuvio shakkilaudalla juuri nyt, kun vanha mies tappaa pelissä yhden pelinappulustaan. Miehen, joka oli pelinappulan paikalla, puukotetaan ja tapetaan. Akira jähmettyi shokissa juuri näkemästään. Hän kysyy mieheltä, onko tämä joku vitsi? Mies sanoo, että sotilaat ovat vain sotilaita, joten hän ei pitäisi olla surullinen kuolemansa vuoksi. Akira juoksee alakertaan tarkastaakseen kuolleen henkilön ja löytää hänet maasta muiden pelaajien seisoessa paikallaan. Hän ottaa veitsi ulos miehen ruumiista ja näkee, että hän on edelleen elossa, jopa kuoleman partaalla. Mies hymyilee ja kysyy Akiralta, mikä hänen seuraava siirtonsa on. Kun mies ottaa viimeisen henkäyksensä, pelaajat hänen ympärillään kävele pois jättäen Akiran veitsen ja ruumiin kanssa keskelle katua. Nainen näkee hänet asennossa ja olettaa, että hän tappoi henkilön. Akira säikähtää ja vetäytyy ja sanoo, ettei se ollut hän. Seuraavassa kohtauksessa hän on entisen lääkärinsä luona, Seiichi Tomodan toimisto. Lääkäri on yllättynyt nähdessään hänet niin monen vuoden jälkeen. Hän ja Akira vaimo Kumi Kato ovat etsineet Akiraa viimeiset 3 vuotta. Takauma 3 vuoden takaa osoittaa meille, että hävittyään pelin Super Bluella Akira oli menettänyt elämänhalun. Hänellä oli tapana nähdä painajaisia shakkinappuloiden yrittäessä tappaa hänet. Painajaiset muuttuivat hallusinaatioiksi, jotka pahensi hänen terveyttään entisestään. Hän oli aina vertannut elämäänsä shakkipeliin ja hänen vaimonsa oli hänen kuningatar, joten kun hän hävisi ottelun, hän jätti kuningattarensa uskoen, ettei hän enää ansainnut häntä. Akira kertoo lääkärille tapauksesta aiemmin ja sanoo, että hän saattaa tarvita psykiatria. Lääkäri olettaa näkevänsä unta miehen tappamisesta, mutta Akira väittää, että se, mitä hän näki, oli totta todellinen. Lääkäri pyytää häntä menemään kotiin lepäämään, koska hänen mielensä on edelleen hauras. Tämän jälkeen lääkärin hytissä
oleva tulostin tulostaa paperin itsestään. Lehti kertoo, mikä on seuraava siirtosi. Akira tajuaa shakkiottelun, jonka hän aloitti sinä aamuna, on edelleen käynnissä. Hän huutaa, että hän haluaa sotilasansa siirrettävän E3-asentoon. Sitten lääkäri avaa kirjan nähdäkseen, että sen sivut ovat muuttuneet shakkilaudaksi. Tulostin tulostaa toinen paperi, jossa sanotaan, että seuraavassa liikkeessä vanhan miehen kuningatar tapaa Akiran ritarin. Ritari vain niin sattuu olemaan tohtori Tomoda. Hän oksentaa verta ja kuolee välittömästi. Akira on järkyttynyt, kun hän näkee kuvan lääkäristä ratsastamassa seinällä, mikä tarkoittaa, että lääkäri oli hänen ritarinsa. Myös kupissa, josta hän joi aiemmin, on shakkilautakuvio, joten Akira ottaa kahvin, oli huumeissa. Sairaanhoitaja tarkkailee heitä oven läpi, mutta ei tee mitään pelastaakseen lääkärin. Hän kävelee sisään vasta kuoltuaan ja kysyy Akiralta, mikä hänen seuraava siirtonsa on. Akira juoksee ulos vapisten sisään pelko, kun hän kohtaa pienen lapsen, jolla on piirustus nykyisessä shakkilaudan muodossa. On selvää, että hän on myös mukana pelissä, kun hän kysyy Akiralta saman kysymyksen. Akira vastaa, että hän haluaa siirtää kuninkaan E2-asentoon. Poika kertoo hänelle, että kuningas kuolee, jolloin Akira juoksee toiseen suuntaan. Hän saa näkemyksen ihmisistä, joilla on kuoli pelin takia, ja alkaa hallusinoida shakkinappuloita yrittäessään tapaa hänet. Kun hän juoksee karkuun, hän saapuu parkkipaikalle, jonne autot on pysäköity shakkilaudan muotoon. Tuntematon tähän, hän istuu autoon, jonka oletetaan olevan piispa, ja yrittää käynnistää sen. Kuitenkin, kuten piispa shakissa, auto liikkuu vain vinotain. Hän jättää auton rauhaan ja astuu kyytiin, se, joka tarkoittaa tornia. Auto ei käynnisty, koska on vastustajan vuoro pelata. Torni toiselta puolelta törmää hänen autoonsa ja tappaa hänen torninsa. Sitä seuraten Akira menee vanhaan talonsa vain nähdäkseen, että se on myynnissä. Torni, joka tunnetaan myös nimellä Linna, oli todella hänen kotinsa oikeassa elämässä. Nyt kun Akira oppii tosielämän shakista, todellinen shakki, hän tajuaa, että kuningatar on hänen vaimonsa Kumi ja hänen henkensä on myös vaarassa. Hän palaa takaisin vanhan miehen kotiin, väittäen haluavansa lopettaa pelin ja pyytää vaimoaan. Vanha mies kuitenkin pyytää Akiraa hyväksymään tappionsa ja poistamaan kuninkaansa pelin lopettamiseksi. Tämä muistuttaa Akiraa jälleen ajasta, jolloin häntä nöyryytettiin hävittyään ottelun supersinisellä. Päättäväisesti hän jatkaa pelin pelaamista ja pyytää vanhaa miestä siirtämään kuninkaansa eteenpäin. Peli jatkuu pitkään ja suurin osa heidän palasistaan on poissa. Viimeinkin Akira on vain 2 askeleen päässä pelin voitosta, eikä vanha mies voi tehdä mitään pelastaakseen kuninkaansa. Kuitenkin, ennen kuin hän voi pelata vuoroaan, 2 pukuista miestä vie hänet pois. Seuraavassa kohtauksessa vanha mies ja Akira ovat stadionilla, jonka keskellä on luonnollisen kokoinen shakkilauta. Shakkinappulat ovat ihmisiä, jotka kuolevat yhdellä väärällä liikkeellä. Vanha mies sanoo, että heidän tilanne on samanlainen kuin Arabian kuningas, joka pelasi shakkia vankiensa kanssa tapaen heidät paikan päällä. Hän toteaa, että shakki on peli ilman tunteita, koska pelaajat joskus heidän on uhrattava omat nappulansa voittaakseen. Jotta Akira voittaisi pelin, hänellä on siirtää ritari matiin. Jos hän kuitenkin tekee niin, vanha mies tappaa kuningattarensa. Akita kääntyy katsomaan, että kuningatar on itse asiassa hänen vaimonsa Kumi, jota on sidottu ja pidetty veitsellä. Kyyneleet silmissään hän pudistaa päätään ja pyytää Akiraa pelastamaan hänet. Nyt Akira voi joko voittaa pelin tai menettää vaimonsa ikuisesti. Hän yrittää liikkua laatikostaan pysäyttääkseen miehen, mutta ampuja ampuu lähellä hänen jalkojaan varoituksena siitä, että liikkuminen tapaa hänet. Vanhus kysyy häneltä viimeisen kerran, haluaako hän uhrata kuningatar tai hyväksyä hänen tapionsa. Hän lisää myös, että todellinen mestari ajattelisi loogisesti ja tehdä mitä tarvitaan pelin voittamiseksi. Mutta Akita käskee heitä pelastamaan kuningattaren epäröimättä. Hänen vaimonsa on hänelle tärkeämpi kuin ottelun voitto. Kaikki ovat järkyttyneitä hänen päätöksestään. Hän liikkuu hänen edessään ja levittää kätensä hyväksyen tappionsa. Opposition ritari kävelee häntä kohti veitsellä ja puukottaa häntä. Viimein Akira kaatuu maahan. Kuitenkin kuolemansa jälkeen vanha mies hymyilee ja taputtaa hänelle kiitollisena. Juuri silloin Kumin kädet ovat irti. Hän hymyilee katsellessaan miehensä vartaloa ja on selvästi iloinen, mistä juuri tapahtui. Yllättävämpää oli, että ensimmäisellä kierroksella kuollut mies, lääkäri Tomoda, sairaanhoitaja ja kaikki muut, jotka Akira tapasi pelin aikana, saapuvat areenalle taputtaessaan häntä. Sitten Akira nousee ylös lattialta hämmentyneenä siitä, miksi hän ei tunne kipua. Se käy ilmi, että veitsi, jolla häntä puukotettiin, oli väärennös. Sitten paljastetaan, että peli oli temppu saada Akira pois masennusjaksostaan ja saada hänet pelaamaan shakkia uudelleen.
Hän oli ollut pahemmassa tilanteessa henkinen tila sen jälkeen, kun hän hävisi viimeisen ottelun Super Bluella, joten auttaaksesi häntä paranemaan, lääkäri Kumin ja vanhan miehen kanssa organisoivat koko pelin osana shokkiterapiaa. The vanha mies on itse asiassa supersinisen keksijä. Hän ei ollut tyytyväinen siihen, että hänen luomuksensa sai Akiran kaltaisen mahtavan shakin pelaajan lopettamaan pelaamisen, joten korjatakseen virheensä hän järjesti ja rahoitti pelin. Koko tämän ajan Akira leikki Super Bluevon kanssa oli välittänyt vastauksia vanhalle miehelle kuulokkeensa kautta. Mies paljastaa, että tietokone ei voinut käsittää Akiran uhrautuvaa liikettä, jonka vuoksi se on toiminut väärin. Merkitys, että hän on vihdoin voittanut pelin supersinistä vastaan. Elokuva päättyy, kun Akira ja hänen vaimonsa halaavat, kun kaikki muut taputtavat niitä. Jees kommentoi alle, mitä tykkäsit leffasta. Tilaa Pähkinänkuoressa kanava ja laita ilmoitukset päälle. Kiitos kun katsoit.